Stefan Wallin, joka on Suomen ruotsinkielisten ja suomenruotsalaisen kansanpuolueen puheenjohtaja. Aivan oikein, Stefan. Sinä olet täällä seuraamassa kansanpuolueen vaalimenestystä ja Ruotsin vaaleja. Mitä sinä saat tästä tilaisuudesta? Itse asiassa puolueeni muutti nimensä kesällä. Se on nykyään Suomen ruotsalainen kansanpuolue. Se kertoo siis siitä, että puolue vaikuttaa nimenomaan Suomessa. Se ei välttämättä ollut kaikille selvä asia, jotka sitä puolueen toimintaa seurasivat nimen perusteella aikaisemmin. Oliko tämä kysymys siitä, että kun ruotsinkielisiä on jonkun verran painostettu Suomessa? No ainakin oli havaittavissa, että jotkut eivät välttämättä tienneet, että ruotsalainen kansanpuolue Suomessa tekee nimenomaan työtä suomalaisten ja suomen ruotsalaisten puolesta Suomen poliittisissa olosuhteissa eikä Ruotsin maanperällä. Mutta tästä syystä muutimme nimen ja se vastaa nyt myös paremmin puolueen ruotsinkielistä nimeä Svenska Folkpartiet i Finland. Mutta tähän sun kysymykseesi, niin totta kai meillä on Suomessa eduskuntavaalit 17.4. ensi vuonna ja tästä syystä äärimmäisen mielenkiintoista seurata, mitä Ruotsissa tapahtuu, koska sillä on joskus vaikutusta myöskin Suomen poliittiseen ilmapiiriin, tai ikään kuin fiilikseen, ainakin eri puolueiden sisällä ja ehkä myöskin niiden välillä. Osittain kysymyksen asettelu on samanlaista Ruotsissa kuin Suomessa ja sopii olettaa, että esimerkiksi tämä ulkomaalaiskysymys, maahanmuuttokysymys nostaa päätään myöskin Suomessa ja sillä voi olla vaikutusta, mitä täällä tapahtuu. Ruotsissa on aika usein toistettu sitä asiaa, että Suomessa ei oikein suvaita, ei oteta maahanmuuttajia eikä myöskään pakolaisia samalla tavalla kuin Ruotsiin, että Suomi on pakolais- ja muukalaisvihamielinen maa. Pitääkö se paikkansa? No ainakin sanotaan näin, että Suomen ulkomaalaispolitiikka on pitkään kyllä kulkenut lasten kengissä. Meillä on nyt ensimmäistä kertaa tällä vaalikaudella, joka alkoi 2007 vuonna, ensimmäistä kertaa Suomessa maahanmuuttoministeri, joka nimenomaan tällä nimikkeellä toimii. Tämä kertoo ehkä aika paljon siitä, miten myöhäisessä vaiheessa Suomessa on ruvettu harrastamaan tällaista ihan varta vasten räätälöityä ulkomaalaispolitiikkaa ja integraatiopolitiikkaa. Sen sijaan maahanmuutto ilmiönähän on Suomessa hyvinkin vanha, ja mä tapaan itse sanoa, että mä oon äärimmäisen tyytyväinen siihen, että Suomeen uskalsivat aikanaan tulla ulkomaalaisia nimeltään Fazer, Stockman, Paulig, Sinebrykoff, Finlayson, Crichton, Berner, koska he ovat tehneet aika paljon hyvää työtä Suomessa, luoneet paljon työpaikkoja ja kannustaneet suomalaisia keksimään uusia innovaatioita. On hyvä, ettei ollut mikään, tai ettei kukaan ollut silloin rajalla vetämässä rajapuomia alas, kun tämä porukka tuli Suomeen. Niin, ja sitten pitää muistaa myöskin, että Suomihan kuului Venäjän suurjohtajaskuntaan, joka oli hyvin monikansallinen, ja se oli Suomelle varmaan hyvin positiivinen muutamien tutkijoiden mukaan. Mutta Stefan Wallin, tämä Ruotsin kansanpuolueen pikkainen alasmeno, liberalismi, joka on myöskin Suomen ruotsalaisen kansanpuolueen tämmöinen, voisi sanoa, ideologian aihe, niin onko se niin kuin laskemassa? No nythän tietysti ilta on vielä nuori, että saattaa olla, että kaikki nuo taulussa olevat numerot vielä muuttuu ties mihin suuntaan johtopäätöksien vuoroon vasta myöhemmin, mutta mä uskon kyllä päinvastoin, että liberalismi taas on sekä tätä päivää että tulevaisuutta, koska se perustuu hyvinkin paljon tämmöiseen hyvinkin mielenkiintoiseen ja ajattomaan rauhanomaisen rinnakkaiselon kahden tärkeän arvon välillä. Nimittäin toinen on kova usko ihmisen yksilön vapauteen ja oikeuksiin, mutta toisaalta koplattuna siihen toiseen tärkeään asiaan, nimittäin vahvaan sosiaalisen omatuntoon. Kaikilla ei mene mukavasti. Siitäkin huolimatta taloustaantuma hellittää otettaan, on aivan liian moni, myöskin suomalainen, tulee elämään kaikkien kasvukäyrien varjossa. Äärimmäisen tärkeää, että hyvinvointiyhteiskunta, jonka kannattajia me kaikki olemme, pystyy aina huolehtimaan niistä, joilla ei mene hyvin, mutta samalla myöskin kannustamaan niitä, joilla menee hyvin. Suomessa ei ole liberaalipuoluetta mukana politiikassa. Semmoinen on ollut joskus aikoinaan. Mistä se johtuu? Eikö nämä arvot ole suomalaisia arvoja, suomenkielisten arvoja? No tämä nyt jo edesmennyt liberaalinen kansanpuolue, se meni yhteen keskustapuolueen kanssa 80-luvun alkupuolella ja tämä oli silloin se on liberaalipuolueelle kuoleman suudelma, koska aika nopeasti se huomasi käytännössä lakanneensa. Mutta
tällä hetkellä liberaalisilla aatteilla ja arvoilla löytyy saumaa. Se pitää sisällä myöskin suvaitsevaisuutta, myötätuntoa ja konkreettisia toimia eri vähemmistöjen puolesta. Ja myöskin tietysti tämmöistä avaramielisyyttä. Täytyy muistaa, että Eurooppa, koko maailma itse asiassa on tilanteessa, jossa rajoilla on yhä vähemmän merkitystä. Ja tämä on tietysti haaste, mutta se on myöskin suuri mahdollisuus. Ja se vastaa hyvinkin sitä aatemaailmaa, jossa liberalismi on sen ytimessä. Sitten toinen asia, joka Suomen ruotsalaisella kansanpuolella on se nimittäin, että se on Suomen ruotsinkielisen vähemmistön tuki ja turva. Luuletko sinä, että Ruotsissa tarvittaisiin myöskin samanlainen tuki ja turva suomenkielisille? Suomenruotsalaisilla ja ruotsin suomalaisilla vähän niin kuin eri taustat ja lähtökohdat, mutta tästäkin huolimatta olen erittäin tyytyväinen siihen, että suomen kielen asema on Ruotsissa vahvistunut. Ruotsin suomalaiset tulevat aina tarvitsemaan omia palveluita, vaikka esimerkiksi niitä, joita tällä hetkellä nyt tuotamme, siis sähköisen viestinnän palveluita. Se on äärimmäisen tärkeää, että nämä pelaavat ja että Ruotsin suomalaiset pystyvät säilyttämään oman äidinkielensä ja mahdollisimman vahvana ja kosketuspinnan oman kulttuuriinsa ja omiin taustoihinsa. Meillä on oikeus siihen. Tänä päivänä, kun teknologia kehittyy ja rajat madaltuvat, niin täytyy myöskin toimia sillä tavalla, että kanssakäyminen ja oman taustansa selvittäminen ja ylläpitäminen on entistäkin helpompaa eikä vaikeampaa. Näin siis Suomen ruotsalaisen kansanpuolueen puheenjohtaja Stefan Wallin.